No mutta oikein paljon tervetuloa mukaan tälle videolle. Mun nimi on Oskar Sebastian ja tällä videolla tehdään jälleen kerran vähän tierlistaa. Ja tällä kertaa tehdään tierlistaa liigan faneista ja eri faniryhmistä. Katsotaan mitä faniryhmiä mä pidän hyvinä ja mitä huonoina. Mutta ennen kuin mennään itse tähän videoon, niin muista laittaa ehdottomasti kanavatilaukseen tuosta alhaalta, jos kanava on vielä tilannut. Se on täysin ilmasta helppoa, kun ennen tekoja merkkaa mulle todella paljon. Kiitos. Ensimmäisenä meillä on vuorossa HPK ja HPK kannattajat. Mitä mieltä me niistä on? No sanotaan näin, että kerhon kotipeleissä on pirun hyvä meininki silloin, kun ne menestyy, mutta sitten sanotaan tämmöiset tavalliset runkosarjapelit, ajat, jolloin ne ei menesty, niin onhan siellä aika hiljasta. Sanotaan 2019 esimerkiksi kevät, niin oli aivan huikea, silloin fanit piti hyvää mekkalaa, mutta tämän kauden osalta jäänyt vähän vajaaksi mun mielestä. Kerholla on välillä hyvä meininki, mutta liiankin usein aika heikkokin meininki, joten tällä kertaa kerhon faniryhmä menee tänne tunnelmaton osastoon. Sitten siirrytään Jyväskylään ja Hurrikaani sydän on siellä faniryhmän nimi. No, Jypilläkin oli aika ikävä kausi ja meni huonosti ja katsojiakaan ei hirveästi hallille aina löytänyt ja se vaikutti automaattisesti tunnelmaan. Mutta vähän sama kuin kerholla, silloin kun menestynyt, sitten on meininki myös siellä Jyväskylässä, mutta toivoisin edelleen enemmän faneja ja kovempaa meininkiä Jypikin hallin. Hurrikaani sydän aika tuntematon faniryhmänä mulle, mutta mitä mä nyt on kattonut TV:stä pelejä, niin aika valjuksi jää kuitenkin se meininki. Eikä ole kovin suuri ilmeisesti faniryhmä, mutta ihmiset, jotka siellä on, varmasti pitää hyvää mekkalaa siellä ja yrittää täysillä pitää tunnelmaa yllä Jypinkin hallissa. Hurrikaani sydän menee, no kyllä sekin menee tonne tunnelmaton mun kriteereillä kyllä, että ei ihan löydy. Sanotaan, jos olisi isompi faniryhmä, niin ehkä sitten löytäisi tiensä ylemmille tasoille. Seuraavana Helsingin ja IFK Fan Club siellä. No niin kuin mä oon monesti sanonut, niin mun mielestä Nordicsella on aika hyvä fiilis useimmiten. Ja välillä ne tekee semmoisia hyviä kannatusmatkoja. Esimerkiksi Tampereella on tehnyt monta kertaa, että on paljon IFK-faneja, pitää hyvää mekkalaa siellä. Mä tykkään kyllä, että IFKlla on hyvät fanit ja siellä on hyvä meininki ja hyvät kannatushuudot ja saa koko hallin välillä siihen mukaan siihen toimintaan. Mun mielestä IFKlla on liigan yksi parhaista faniryhmistä, joten kyllä IFK-fanit menee tuonne tunnelmaa-osioon. Menisikö ihan superiasti? Laitetaan tunnelmaa osioon tämän kauden osalta. Seuraavaksi siirrytään Ouluun ja siellä meillä on kärppäkannattajat ja sitten muualla on etäkärpät. Mutta tosiaan kärppäkannattajat mun mielestä aika hyvin lähtee välillä vierasrundeillekin mukaan siitä ehdottomasti peukalot sinne Oulun suuntaan. Ja Oulun Raksilassa on okei, kaipaisin sinnekin enemmän sitä meininkiä. Välillä sielläkin on superhyvää meininki, mutta todella usein myös todella niin kuin mälsä ja hiljainen meininki. Mun mielestä muutenkin koko Suomen fanikulttuuri pitäisi saada joku hyvä oppitunti tuolta Keski-Euroopasta tai Ruotsista tai jostain muualta. Mutta mitä mä sanoisin kärppäkannattajista? No joo, se ehkä menee tohon välikköön. Mä laitan ne tuonne basickiin. Ei mitenkään niin kuin super tai tunnelmaa, eikä nyt tunnelmattomiakaan, mutta basic on oikea osoite niille. Sitten Kouvolaan ja siellä meillä on 6. kenttäpelaaja. Jos joku teistä on kattonut aikaisemmin mun videoita, niin tietää, että mä oon kehunut, että Kouvolas on niin kun, fanikulttuuri mun mielestä mennyt todella paljon eteenpäin. Ja Kouvolas on oikeasti aika hyvää meininki siellä fanipäädyssä, että sielläkin on laajasti faneja ja pitää hyvää mekkalaa ja huutomyrsky on siellä aikamoinen aina välillä. Mun mielestä mennyt todella paljon eteenpäin ja kyllä mä haluan nostaa tämän 6. kenttäpelaajan faniryhmän tonne tunnelmaosioon IFK rinnalle. Mun mielestä siellä on hyvä meininki. Sitten Lahteen ja siellä meillä on Lahden Turkoosi. No joo, sanotaan näin, että seokin on jäänyt mulle mun mielestä aika valjuksi, että ei nyt mikään niin kuin kovinkaan kova meininki mielestäni siellä oo. Vaatis jotain lisää ehdottomasti. Pelikanssilke ehkä se, että ne tarvii sitä menestystä, että siellä hallissa niin kuin on kunnon meininki. Että tommoset tavalliset runkosarjapelit ja sääliplayerit, ne ei ihan niin kuin sytytä sitä hallia ja faniryhmää liekkeihin. Joten mä laitan Lahden Turkoosinkin tonne, no kyllä mä laitan sen tonne no joo, kyllä siellä välillä on se menee basickin tonne kärppien rinnalle. Ei se ihan tonne tunnelmattomaankaan meet. On siellä nyt kuitenkin jonkun verran ollut sitä hyvää meininkiä. Kuopion matkamme käy ja siellä meillä on Musta Verkosto faniryhmä, Kalpan fanit. No joo, mun mielestä on makea katsoa Kalpan pelejä silloin, kun koko yleisö syttyy ja taputtaa siellä. Ja siellä on niinku semmoinen hyvä yhteisöllisyys, mutta ei ole ikinä oikein erottunut tuo Musta Verkoston toiminta sieltä, että minkälainen faniryhmä se oikeasti on. Että jäänyt vähän niinku harmaalle alueelle mun mielestä, että ei ole erottunut sieltä mitenkään älyttömän kovasti. Musta Verkosto menee tonne tunnelmaton, että sanotaan, että Musta Verkosto vaatii ja tarvii sen muun yleisen tuen siihen fiilikseen luomiseen.
Sitten Tampereelle ja Ilveksen faniryhmä osaston 4-1. No, kaikki tietää tämän kevään esimerkiksi Nokia-areenalla aivan hurja meininki ollut ja osaston 4-1 vetänyt semmoista showta ja huutomyrskyä siellä, että alta pois. Tällä hetkellä ehdottomasti mun mielestä liigan paras faniryhmä, pitää parasta meininkiä, paljon faneja ja muutenkin koko Ilveksen kotiyleisö ja fanit ja kannattajat, muutkin, jotka ei nyt ole siellä faniryhmän sisällä, niin pitää aikamoista mekkalaa ja meininkiä siellä hallissa. Kyllä mä sanoin, osasto 4-1 tällä hetkellä menee ehdottomasti superin saakka. Sitten Poriin mennään ja siellä on meillä Pataljoon Ässien faniryhmä. Kaikki tietää, että ennen Ässien peleissä oli aika hurja meininki ja kaikki tietää sen Ässien faniryhmän voiman, mikä siellä on ollut aikaisemmin. Mutta niin kuin viime vuosina on ollut todella surullista katsoa Ässien pelejä. Siellä on todella vähän väkeä. Faniryhmäkin on jollakin lailla kuihtunut, ei lähellä ääntä enää. Ennen mä olisin varmaan laittanut superin saman tien ton Pataljoona, mutta nykymenolla ei millään riitä kyllä rahkeet tonne. En mä nyt sano, että se on huono, on se edelleenkin hyvä. Mutta ei, nyt ei vaan niinku lähe, joten se menee tonne tunnelmaton osastoon kyllä. Ei mahan mitään. Sitten Porin naapuri Raumalla ja siellä on Rauman boja. No joo, mun mielestä Lukolla on oikeasti ihan hyvä faniryhmä. Vähän samanlainen kuin KK:lla. Siellä päädys on sitä menoa ja meininkiä ja ne löytää joka peli aina hallille ja jaksaa huutaa ja kannustaa siellä pelistä ja illasta toiseen. Arvostan todella paljon tommosia faniryhmiä. Rauman boja ja varsinkin sitten kun Lukko menestyy, niin koko muu halli yhtyy siihen, niin sehän on ihan huikeeta katteltavaa ja kuunneltavaa se toiminta siellä Lukonkin kotihallissa. Mun mielestä Rauman boja menee tonne tunnelmaa osin. Sitten Vaasa ja siellä meillä on Red Army yhtenä faniryhmänä, jonka mä nyt otin tähän mukaan. Ja kaikki tietää myöskin sen, vähän niin kuin sama kuin Ässillä, että ennen Vaasas oli huikea meininki. Tervetuloa helvettiin, sanottiin siellä ja huudettiin, mutta nykyisin ehkä ton sportin menestyksen vuoksi, kun ei tuu menestystä ja vähän kaikki on rempallaan siellä ja alkaa olla aika toivoton homma, niin kyllä se alkaa se fiiliskin siellä hallissa mennä hieman alaspäin. En mä nyt sano, että se on tunnelmaton nykyään, mutta kyllä se on niin kuin kuihtunut koko on tuo Sportingin fanitouhu mun mielestä. Siellä on ne tietyt ihmiset, jotka jaksaa illasta ja pelistä toiseen kannustaa ja näin poispäin, mutta kyllä se on kaukana niin kuin niistä hyvistä ajoista, kun oikeasti hallin lattiat halkes metelistä sun muuta, niin on se surullista, mutta tällä hetkellä mun on pakko laittaa Red Army tonne basickiin ainoastaan. Sitten siirrytään Lappeenrantaan ja Saipaan ja siellä on itse asiassa kaksi faniryhmää, Saimaan keltamustat ja villimiehet. Ja mä otin nyt tän Saimaan keltamusta. Mä en tiedä kumpi niistä on isompi faniryhmä, laita kommentteihin ehdottomasti, mutta mä otin tän Saimaan keltamustat tähän ja mun mielestä Saipalkin on hyvät fanit. Vaatis vaan menestystä nyt siellä Lappeenrannassakin, mutta tuntuu, että illasta toiseen nekin jaksaa siellä päädyssä tukee joukkuetta ja kannustaa. Se on niinku todella niinku arvokasta mun mielestä. Mutta edelleen kun ei sitä menestystä on nyt tullut viime aikoina, niin kyllähän se fiilis siinä kärsii. Mutta mun mielestä Saipal on ihan hyvät fanit ja tekee hyvää duunia siellä illasta toiseen, joten kyllä mä nostan kuitenkin ne tonne basickiin saakka. Sitten Mikkeli ja siellä meillä on Sarvis Club, Jukureiden faniryhmä. Okei, Jukurithan tippui nyt Game 7issä KK:lle puoliväli erissä ja mitä niitä pelejä katsoi, niin ihan hyvä menikin siellä hallissa, mutta ei mitenkään ehkä erotu se Jukureiden ydin faniryhmä sieltä. Mä en oo ikinä ehkä pitänyt Jukureiden faniryhmää mitenkään niin kuin valtakunnan parhaimpana. Hyvä yritys, aika pieni ilmeisesti sielläkin se faniryhmä. Kyllä niin kuin vaatis enemmän. Ei oo mitenkään niin kuin kovinkaan sytyttävä se faniryhmä. Aika pieni. Ja hiljainen ja okei, nyt mä oon laittanut tunnelmattomaan tommosia, että mä en tiedä voinko mä laittaa sitä huonona, en tiedä. Mun mielestä ehkä Jukureilla on eniten tehtävää niin kuin kannattajakulttuurissa tällä hetkellä liigassa, joten mä laitan nyt Jukurit tonne huonoa, ei millään pahalla, sieltä on suunta ainoastaan ylöspäin ja hyvinä hetkinä sielläkin on hyvä fiilis, mutta nyt tällä hetkellä mulla vaan tuntuu siltä, että Sarvis Club menee tonne huonoon. Sitten siirrytään Tampereelle ja siellä on Tapparan faniryhmää, Tappara Fan Club. Justiinsa katsoin tuon ensimmäisen osaottelun semifinaaleista Tappara KK, jonka KK voitti jatkoilla 3-4 ja kyllä mä ihmettelen. Perjantai-ilta, muutenkin 7000 ihmistä vaan hallissa ja kyllä oli piru hiljasta siellä Tampereen Nokia-areena. Voi huhu. Missä on Tapparan fanit, missä on se meininki, missä on kannatus ja kannustus, en tiedä, mutta niin kuin jäi todella valjuksi. KK vierasfanit piti kyllä upeeta
peliä siellä toisessa päässä, mutta kyllä jäi valjuksi toi Tapparan toiminta. Ja mitä katsoin noita lukkopelejäkin tuossa puolivälierissä, niin kyllä niinku ihmetteleen vähän. Hiljasta oli välillä kuin kirkossa, ja kyllä Tapparallakin on paljon tekemistä ton fanglabinsa kanssa. Ei se nyt niinku ihan tonne jukureitten tasolla paha kuitenkaan, mutta kyllä mä sanoin, että se on aika tunnelmaton faniryhmä tällä hetkellä varsinkin. Tappara johti 2-0, mutta ei kuitenkaan lähtenyt ääntä, niin on se kummaa. Sitten viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, mennään Turkuun ja siellä on TPS-kannattajat. Sielläkin olisi ollut Tepsiläiset ry ja Pohjoisen TPS-kannattajat myöskin, mutta TPS-kannattajat on nyt listauksessa mukana ja okei, monesti on Tepsin ja Turun hallin sitä fiilistä moittinut. Viimeisimmässä pelissä IFK:ta vastaan Game 7issä, tuossa puolivälijärjessä oli upea meininki, mutta itse TPS-kannattajat, niin aika semmoinen loppupeleissä aika äänetön porukka. Siellä on varmaan ne tietyt ihmiset aina, jotka on kannustamassa, mutta jotenkin niin kuin jää aika valjuksi useimmiten, varsinkin runkosarjassa tai tämmöisissä peleissä, niin ei sieltä paljon mitään kuulu tai muutakaan. Kyllä siinäkin on aika paljon tehtävää mun mielestä, että ei se ihan niin kuin parhaalla tolalla ole. En mä nyt sitä tällainen huonoonkaan nosta, mutta sielläkin se vaatii sen muun turkulaisyleisön läsnäolon, että se fiilis tulee sinne halliin. Ne ei kyllä yksinään sitä saa sinne luotua, nuo TPS-kannattajat. Mutta ei se nyt tonne huonoonkaan mene, se menee tonne tunnelmaton osioon. Tämän myötä mun liiga-faniryhmä tierlista on valmis. Superista löytyy ainoastaan Ilveksen fanit osasto 4-1 ja huonosta Jukureiden Sarvisklub. Kommentoi ehdottomasti alas, mitenkä sun tierlistaus näistä faniryhmistä menis, mitkä menis superi ja mitkä menis huonoon. Kommentoi videoehdotuksia, mitä tykkäsit videosta. Muista laittaa ehdottomasti peukalot ilmaan, jos tykkäsit tästä videosta. Sekä jos et kanavaa vielä tilannut, niin laita se ehdottomasti kanavaa myös tilaukseen, niin näet jatkossa kaikki mun muutkin tierlistat. Mutta tässä vaiheessa mun on aika kiittää teitä kaikkia, että katsoit tätä videon. Se on kiitos ja näkemiin. Moikka!